Ei, se on Sakka Pelistillä taas ja tervetuloa Among Usin pariin jonkin ajan kuluttua. Tosiaan, tällä kertaa jatketaan Among Usia soolona, koska täällä ei ole ketään muita mun kavereita. Hei, my bro! Tai joo, se on kyllä jo. Mutta joo, tosiaan mennään peliin. Mun on täällä nää, mutta saa nähdä käytänkö. Jos tulee semmonen joku jymyidea, niin sitten voin käyttää, mutta juu, come on, älä lähe. 2000 years later. Siis tänne ei tuu yhtään väkeä ja se ärsyttää mua, koska mulla loppuu kärsivällisyys. Ei ne ainakaan käyttänyt modeja. Mut mä sain itse idean tässä meidän äsken sillä kun mä ootin. Eli jos mä annan kaikkien nyt lähteä täällä, no niin, hush. Joku lähti, en mennyt pelistä ja sanoin, että lähette pois, no niin. No niin, sit mä teen tälläin. Mä suljen kafeterialla ovet, no niin, nyt ne on ikuisesti kiinni nää kafeterian ovet. Eli tänne ei pääse kukaan reporttaamaan. Ja älkää lähtekö pelistä pois. Siitä mä en tykkää. Noni. Hoi! Moi! Mä oon tässä! Moi! Ette te pääse! Oi, ette te pääse! Mä oon aina kiinni! Te tiedätte, että mä oon impostori, mutta te pääse tonne. Mä oon tässä! Boink! Oi, tää oli hyvä idea. Ne tietää, että mä oon impostunut, mä en pääse kafeteriaan painaa report-nappia. Nyt mä jaataan sitä. Sä tiedät, että mä oon impostori. Nyt näkee toisella ovilla. Tää on hauska. Tää on liian hauska ollakseen totta. No niin, ehkä. Hetkinen. Ette te pääse minnekään täältä. Jek. Mä otin no kill cooldown. No niin. Mä vartin, että kukaan ei tule tätä ruumista. Sinä et tule. Noniin. Mä suljin kafeterian oven, niin ne tiesi, että mä oon imposter. Ei mulle hauska, mutta ei varmaan noille. Ja se on surullista. Mä juttelin tän kanssa. I close the cafeteria doors. Damn. Ei se ole niin siistiä. Tai no onhan se. Sulle tämmösiä kykyjä, mitä mulla täältä löytyy. Mennään 5 henkilöllä. Oho, mennään 6 henkilöllä. Ahaa. Nyt mennään 6 henkilöllä. Oho, mennään 7 henkilöllä. Nyt mennään 7 henkilöllä peliin. Kyllä tää on musta ihan hyvä määrä. No niin, let's go. Kine, mä sain tähän mun suunnitelmaan vielä paremman idean. Heti kun kaikki lähtee täältä, niin. Sitten closed doors, kafeteria. Mä teen noin. Sitten, oh my god, missä se toinen? Lähtikö se pois? Sisäreportta. Niin täällä ei ole ketään. Oi, mä sain vielä paremman idean. Sitten mä menen tänne. Sitten mä menen tähän. Mä annan niitten nähdä, että se on mä. Mä haluan tietää, kuinka, onks ne tyhmiä vai oikeasti tosi tyhmiä vai oikeasti tosi fiksuja. Tänne on vähän fiksuja. Eli jos mä menen, hei, ois pysy paikoilla. No niin. Nyt se näki, että se on minä. No niin, hyvä. Sitten mustankin pitää nähdä. No niin. Sitä enemmän ihmisiä tajuu, että mä oon impostorista parempi. Sitten tossa on ruskee. No niin. Sitten mä avaan kafeterian ovet. No niin. Ja noita ei enää edes kiinnosta toi. No niin. Näitä pitäisi olla hetki. No niin, hyvä. Hetken päästä. Joo. Sitten mä menen reporttiin. Noni. Katsotaan, onko ne tyhmiä vai tyhmiä. Noin, katsotaan. It's me. En mä ihan sano noin. Katsotaan, ne näki, että se oli mä. Mutta katsotaan, vuottaako ne oikeasti mua. Damn. Okei, mä otan Always Impostorin pois päältä, koska mä oon kuullut jotain, että tää ihme, jos on tää lemmikki, mikä mulla on, niin se reagoi jotenkin jännästi, että sä, jos sä ihmeen kuolet, impostori tappaa sus, niin jos sä kuolet, ei muuta jopa näistä starttia, joka tapauksessa, jos sä kuolet, niin toi reagoi jotenkin oudosti, niin mä haluan nähdä, miten se reagoi, koska mä oon nähnyt jotain ihmeen pätkiä semmoitteesta. Mut mä oon ihan varma itekään vielä, miten tuo toimii. Täällä on 4 henkilöä, ai. Älkää lähtekö. Mä haluan, että impostori tappaa mut.
Hei, huhu. Kuka teistä on impostori? Lime, onko sä impostori? Mä oon tässä. Okei, Lime ei ole tuskin impostori, se ei edes yritä saada mun hengiltä, okei? No niin, olisiko ruske? Oli se. Ei oo kiva. Oh no. Mulla tuli paha fiilis. Se on ihan järkyttynyt. Moi ei. Mulla on sitä raukkaa. Se on ihan järkyttynyt. Voi suva. Älä kato sitä. Onko toi yhden tyypin nimi on Spagetti? Spagetti! Voi sitä. Se tykkää spagetista. Voi sua. Ei. Ei sun ei näin pitänyt käydä. Voi sua pikkusta järkyttynyttä astronauttia. Mä tekisin taikatempun. Noniin. Boom! Ne ei vaan näe mua. Mä oon edelleen haamu. Mä oon joskus testannutkin tätä. Mä oon edelleen haamu. Mä pystyn tekemään taskata haamua ja pystyn tekemään niitä sabotage-juttuja. No, aika siisti. Oh my god, mun pitää reporttaa. Hetkinen. Mä pystyn reporttaan, vaikka mä oon kuollut. Mitä se tapahtuu? Ne näkee kuolleen tyypin reporttaava agenda. Mun tekee mielinä niin kun laittaa vähän niin kun semmoista outoa meininkiä tänne. Random color. Te näette varmaan tämän myös. Mä laitan random värin. What? Näkeeköhän ne tää? Mä oon punainen. Juu, ei tää yhtään niinku lakaa. Mä ollaan sateenkaari on mun lempii väärin. Niin. Tää on vähän niinku se juttu. No ehkä, ja sit jos mä painan takaisin ton random hat, niin wow. Sit jos mä laitan, random hat. Mitä? Sinut on bännätty hyökkäämisestä. Please lopeta. Et sä voi mua estää. Gotta go fast. Mä oon Sonic! Mä juoksin nopeampaa kuin te! Okei, tää kyllä hiukset ei sopi yhtään tälle. Ainakin ne näyttää, että mä niinku, on hyvä, että mä niinku, oon Sonic. Sup, good, that's good. Hi, bro, hi. Noin. Et ei ainakaan vihaa mua. Paitsi, että kukaan tykkää Sonicista. Sonic on ihan roska. Mulla ei oo edes Alves-impostoria päällä. Nice. Nyt mä lähden kuin joku sakeli... Joku pääkkönen tänne. Minä tiedän mikä sonni lähtee täällä, vaan juoksen 200. Ei vaan. Juu, tosta noin. Tästä tuli nyt vähän lyhkäinen video, mutta tähän loppuun mä haluan näyttää vielä pari asiaa. Luovia nimiä Among Usissa, jee! Yeah. Joten tästä aloitetaan. Aloitetaan Jeesuksesta. Jeesus. Kuka ei halua olla Jeesus? Seuraavana laitetaan kakka. Koska kuka ei halua olla kakkakaa? Niin. Ja mitä muuta? Sitten kai Peppu. Kaikki nämä on niin hauskoja. Hehehe. Ja viimeinen, joka kuuluu tähän joukkoon, on Sake Place. Joo, mä oikein, tää oli tyhmä videoidea. Joo, ei mitään. Nähdään ensi kerralla. En edes sano, että tilakkaa kanavaa. Dislikeattakaa mun kanava. Niinku unsubscribekaa mun kanava. Joo, hei hei.